Tästä se lähtee, Hangosta lähettiin. Fiilis hyvä. Tuhansia kilometrejä. Perniästä Saloon. Käy tie vaikeuksien kautta, kyllä johonkin päästä. That's important to me. Eka leiripaikka. Pakollinen pysähtyminen. Ei niin pysähtyminen. Pirkanmaalla! Kohti Tampereetta! Yes! Viiala. Viiala rosa. Sex is the fumbling function of form over shame. Tampereella. Money has no function at all. Nyt on rikki. Nyt on rikki. Noniin, semmonen mäki. Olisiko Aaki hakemus se pakulansa helvettiin täältä? Täälläkö sitä keppiä kiskotaan? Nyt itäänpäin ja pyhän olen. Sitten Sobbo. Kiuru vettä kohti. Siin mäkiin. Huhhuh, mikä ylämäki edes. Viisalmeen. Vittu mikä mä. Ajan yössä tulen tuolta kaukaa. Kasvatti. Silmät turtuu, selkää kolottaa. Hei, Kajaanissa, Kainuu, Kajaani. Kuinuu putaa, kongin kangas laukaa. Yössä kylän läpi jyrään, melkein nolottaa. Toiset nukkuu vuoteessaan, mä usvaa putkeen panempaan. Kumi laulaa, ääni on se työn. Rekka vetää niin kuin viimeistään. Mä tutun taukopaikan nään, ja siellä juusto
selben Bühlen beizuhören. Hey, Hummel, das so wie Hübin Bügi, zum Beugers Balbo, das ja auch geräu. Herrat Helsing, Salaman, Allah, Nügi, wie na deisen Minka, Aiga, mir ist mein Boy. Come on. Yes. Tutun turpon vihellyksen kuulen. Äänellään se mielen kohentaa. Loppi! Ujelus kuin raju myrsky tuulen. Nyt ollaan täällä jänkällä. Sitä desibelipellet koittaa ohentaa. Se on napapiiri. Rekka vetää niin kuin viimeistään. Mä vihdoin määrän päädinään. Ja rahtikirjan tiskille taas lyön. Hei huomenta Suomi hyvin pitkin. Sun poikas valvoi taas ja hakkeroi. Sodankylä. Tää päivä 10. Vai ilman. Lähdessä. Kohti saadessa jotain Sodankylä. Kaukaa. Silmät turtuu, selkää kolottaa. Ui nuputaa, kongin kangas laukaa. Yössä kylä läpi jyrään, melkein olottaa. Kun toiset nukkuu vuoteessaan, mä usvaa putkeen paremmin. Saariselä on kahti kaamosta. Sit jää vikaks päiväks kova sötti. Uhu. Maisemat alkaa vähän karaistua ja alkaa miestää. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maaruoho ohra vaivais koivutkin. Tuon usein tuntenut on raskahasti, kun katson kansan tämän vaiheisiin. Miks meillä kaikki kaunis tahtoo kuolta ja suuri surkastua alhaiseen? Miks meillä niin on monta mielipuolta? Miks vähän käyttäjiä kantelee? Miks miestä täällä kaikkialla kaatuu? Kuin heinää miestä toiveen tosiaan. Miestä aatteen tunteen miestä kaikki maatuu. Ai kesken toimiansa katkeaa. Muualla tuulta säihkyy harvaa hapset. Vanhoissa heikkuu hengen aurinkoon. Meilukkoina jo syntyy syli lapset. Ja nuori mies on hautaan valmis jo. Ja minä itse, miksi näitä mietin?
se merkki varhaisen on vanhuuden. Miks seuraa käskyä en veren vietin, vaan kansan kohtaloin.